Tosiaan tässä pojat täällä puuhailee. Joo, siellä pelataan laittomia uhkapelejä. Joo. Täällä joku tämmönen itsetuhoinen poika kattelee jotain puristusjuttuja. Joo. Siellä on semmonen video. Täällä ne. Herra Jumala! Mitä täällä tapahtuu? Mikä on tämä? Osaisitko selittää hei sinä siinä? Mitä tuhmaa ne tekee, kun nyt tuolla tavalla naurattaa? Mitä täällä? Mitä täällä tapahtuu? Saisimmeko Ansku nyt tilannepäivityksen asiaan? Kiitos. Mihinkä asiaan? Mikko katsoo täällä aikuisviihdettä. Miten reagoit tähän nyt? No, eihän se nyt ihan asiallista meininkiä ole. Mutta Mikko, mitä ihmettää? Se oli karttontupää. Näihin kuviin nyt. Smoking on some sour in Bahamas, wearing green polo pajamas, made of marijuana, fucking ugly hoe, that Johnny drama, thinking me on. Minkä arvosanan annat Kasperi pizzalle? 55. Joo, se on hyvä. Joo, nyt tehdään tällaista dippiä. Espanjan, eiku Amerikan. No, samassa maassahan ne on. Joo, nyt ollaan taas täällä talossa. Minkä arvosanan kyseinen dippijauhe saa? Kyllä mä melkein tästä antaisin sellaisen arvosanan kuin kouluarvosanan kuin 2/2. Ja tässä maistuu toi Amerikan maku, että Joo, se on ihan hyvä. joo. Ihan hyvä maku. Tää on kuitenkin ihan aito. Meksiko lukee siinä ja lippukin näkyy ja kaikki. Kyllä se on. Se on niinku se eläinten Italia. Kyllä se Siinä on semmonen koirakin siinä lipussa. Kyllä hyvin edistyy siellä. Siellä dippisekoitus ja maistuukin hyvältä. Kyllä se on 2/2. Siellä se dippi on.